Remo täällä ja nyt ollaan vetelemässä ihan hutin gameplaytä erikoisella tavalla. Tää on Matka mestaruuteen sarjan osi en 18 ja 19 välissä. Elikkä vielä en oo aloittanut kolmosdivaria, koska täällä on mahdollisuus pelata pudotuspelejä. Siellä lukee, että on selviytynyt Pro Cup. Nää nyt siis on siis vaan kerran kuukaudessa nää hutin pudotuspelit. Ja mä nyt oon miettinyt tässä, että nyt pitää alkaa käyttää näitä mahdollisuuksia, jos näitä haluaa suorittaa. Ja mä haluan kokeilla näitä, että mihin täällä tulee siivet kantamaan, koska mä luulen, että täällä alkaa olemaan jo kovia pelaajia. Ihan sama, mitkä pudotuspelit olis kyseessä. Elikkä täällä on mulla valittavana nämä kolme. Amatööri, tulokas ja Pro Cup. Ja me aloitetaan Amatööri Cupista ja miten siellä pärjätään. En tiedä ollenkaan vielä, mutta katsotaan miten siellä oikein menee. Jotenka. Nythän tästä sitten ei voi enää valita kait, vaan se on vaan pelkästään amatöörikappi. Täältä lähdetään ensimmäiselle kierrokselle. Katsotaan kuinka pitkälle päästään ja miten päästään. Mä en muista, että saako näitä yrittää sitten putkeen kuinka monta kertaa. Mutta tässä episodissa niin on sama jengi kuin siinä edellisessä Matka mestaruuteen sarjan episodissa. Elikkä ilman muutoksia. Kerrataan nyt vielä. Lainapelaaja Kessel Duchesne, Hullu Gaudreau, lainapelaaja Kurri, lahjoitus Jonssoni, kokoelmapaketti Nyqvist. Kessler-lahjoitus, muuten sitten näitä perusäijä täällä, lahjoitus Barry, lahjoitus Riley, ostetut Lindholm, Murray, lahjoitus Voinov ja kokoelmapaketti Myers. Ja hullu Darlingkin vielä päälle. Voisi laittaa varmaan, täällä on koko jengi. Ei siinä mitään. Mennään tonne noin ja katsotaan miten playereissa pärjäillään. Mä tiedän, että kun näitä pudotuspelejä nyt pääsee pelaamaan niin harvoin, niin täältä tulee vaan kovia äijä vastaan. Ovechkin Snipes. Tommonen Thorntoni kapuna. Kato nyt heti joku hullu niemi sieltä. Nyt tulee Darlingille eka tappio. Niin olikin. Vitsi miten mahtavaa. No niin, pistä heti siitä niin. Onks täällä kuvio? On. Tästä tulee ihan lumierä tästä pelistä. Mut mä en lähe. Ei tässä on mitään. Jos ei pystytä, niin sitten ei pystytä pelaamaan. Vitsi kun mä en oo päässyt sen alueelle vielä kertaakaan, paitsi että nyt tuli etti tasoitusmaali. Miten se aina vaan meneekin näin? Siis te ootte nähnyt tän niin monta kertaa aikaisemmin. Mä oon ihan kusasta, jos mä vaan yhtäkkiä pääsen läpi. Tulee joku random maali vaan siitä. Vitsi tää... Ei tässä on mitään logiikkaa. Mulla on kaksi vetoa ja kaksi maalia tätä hullua äijää vasta. Toi on varmaan joku hullun ovela veivi. Mistä mä en tiedä varmaan mitään. Että sentään, en nehi siihen väliin. Seuraavalla kerralla ehin. Katsotaanko. Mulla on yhä se kaksi vetoa. No voi juman kautta. Entäs olisiko ne nopeukset avaukset niinku yhtään mitään? Oisko? Siis ei tää nyt oikeesti tunnu mitenkään silleen hullulta, kun ei tää nyt... Vedä mitään ihme veivejäkään tai... Ei voi tolleen, kolme maalia ekassa eräs, ei tolleen voi tehdä tämmöisissä matseissa. Täs näyttää, että niinku laukaukset taas on YV1 kattoiks, hyökkäysalaika, ei tuplate. Kyllä mä pystyisin niitä viemään, vähän pitäis parantaa peliä, tehdä vähemmän virheitä vielä. Heittää sitä nyt äijä joskus vähän veivejä, et ei se pääsee sieltä läpi ilmankin. Noin mun äijät törmäs tossa toisiinsa ja varma maali taas. Joskus leis vois koittaa niitä harhautuksia, ei tää äijä vaan, mutta Pötker on kyllä vähän hidas. Silti tuli maali. Kunnon semmonen, taas semmonen perusmaali, kyllä. Ei syöttäjää. Sitten kun mä en pääse liikkuu, kun nämä omat äijät vaan koittaa tulla täältä, eikä tullu maaliin jotenkin käsittämättömästi. Pitkä kyllä tulee.
Tolppaa. Huikeen jänskää. Mä en kyllä tiedä, miten mä kestäisin tämmöstä näin jänskää peliä niinku... neljää peliä. Mun mielestä... Ei, se hyökkäys ole aika ero jatkaa kasvamista. Laukaukset silti ihan tasa. Tää on just tämmönen peruspeli. 12 vetoa kahdessa erässä. Ei tolleen voi päästää läpi. Tökker, mene. Ja siitä maali. Oho! Tekiks Pötker kaksi identtistä maalia tässä pelissä? Taisipa tehdäkin, no ei siitä sen enempää. Oi. No joo, teen nyt jo. Törmään omiin äijiin täällä ja sit tuli tosta tommottiin. Nyt on taas semmonen pieni paine meneillään täällä. Tee noin. Peli ratkes minuutteinen loppua siihen, että sä törkkäsit se suoraan mun lapaan. Ja sä oot... gone! Näin käy, kun lähetään. Pääsee vetelee ihan vapaaseen tilaan lämäri syöttö maaleen. Aina sama selostus tässä lämäri syöttö maalissa. Mä vaan koitin vedellä tänne. Ei se mitään. 6-3. Okei, mutta ei tässä ollut vielä mitään. Tää oli vasta neljännes välierä. Tarvii vielä paljon pelejä ja se on kyllä rasittavaa sinänsä. Äijä vei, mut sit ei vienykään. Tai siis... Aika paljon tosta hyökkäysalajasta oli kyllä semmoista pyörimistä kulmissa. Mut mitä pitemmällä se peli eteni, niin sitä paremmin mä näin ne paikat. Tässä on ollut tietysti... En ole paljon semmosia jätkiä pelannut, jotka kuitenkin on kovia siinä paikan hakemisessa, mutta nyt tuli pelattua ja ihan kivalta tuntui, että hyvin päässä jo aikaan erään jälkeisen mukaan. Barasish! Joku venäläinen. Badass venäläinen. No niin, siltä edelliseltä ajalta tuli viesti nyt sitten. Joo. Call of EA Sports New Protection, your goal to the 3-3 tie was the best prove ever, send a gift basket to EA. Siis se kyllä oikeesti oli se mun kolmas maali ihan kunnon pullamössä. Mutta semmosia tapahtuu. Kumpaakin päähän, mullekin myös sitten tietysti. Mitä helvetti. Siis täh. Kuka sen maalin teki? Se toi oli niinku periaatteessa lämärisyöttö maali, mut sit tossa kävikin noin vaan. Voi jumala. No hei, meinas tulla EASHL. ei oo totta, se pomppi. Vitsi, kyllä mä näen tästä niinku siis, että se edellinen äijä oli niinku siis niinku way better. Ja sit se menee kyllä sit oikeesti niinku tässä EA:n NHL 16 kyllä silleen, että jos me jollekin hävii, niin ennemmin tälle kuin sille siis. Siis mikä? Tää pelaa niinku kunnon Venäjä All-Stars, paitsi että täällä ei oo mitään hulluja ei. Täällä on vain jotkut ihan Koklahevit, Plotnikovit. Sit se vetää tuot siniviivalta. Ei juman kautta, miten se pystyy nostamaan noin hyvin tota mailaa tossa. Ei oo totta, nyt mäkin ryssin tätä peliä ihan kunnolla niinku tääkin äijä. Ihan automaattisesti. Haha, huono vitsi. Oli hieno maali. Myöntäkää nyt, hei. Alivoimallakin vielä. Jahas, tämä on kaksi munan parilla jänskällä maali. Nyt kyllä pitää mun mielestä kyllä katsoa tähän paikkaan tämä maali. Siis niinku, tämähän oli ihan huikea maali sinänsä, mutta se meni ja kimpos jostain. Jostain sisään sitten. Siis niinku joo. Se oli vaan kilvestä, mutta tää on ihan sairaan hieno lämärisyöttömaali. Hoi Duchesne, näin se käy. Mikä soolo taas.
Ok, darling, ok. Hei, nyt kyllä pötkeri. Toi oli kyllä niin matsoilua, että nyt kyllä kielletään sulta liiempi peliaika, kun se jo nelosketjusta alkaa heitellä tommosia. Tenny! Ei se vaan mee. Mulla on liian kova tuuri, siis ei sitä vaan voi kieltää. Ei oo kokoelma paketeissa, mutta kyllä sinku muuten kyllä löytyy, vaikka mitä. Hauska. Voi jumanka, ei ois mennyt toi läpi tosta. Ei se mene. Ei oo todellista. Ei oo todellista. Ei se, ei siis se vaan ei. Ei se vaan mene. 4-0. Vaikka on aika tasaiset statsit itse asiassa. Vie. Ei kyllä taklauksessa vie, mutta kyllä jätkällä fyysistä peliä. Ja näin Kessel läpi. Ei siis tossa on niinku vaikeustaso on vaan käytännössä ihan mitään, että niinku pääsee läpi, niin tässä pelissä sitä vaan pitää tehdä perhana. Jos ei tee, jos alkaa yrittää veivailee jotain ihmeellistä flörönpöppöä ja peli, vaikka se onkin se peli 5-0, niin miettikää semmoista sitten, että sit sä seuraavassa pelissä saatkin sit toisen paikan semmosesta tasaisesta pelistä. Sit sä et teekään sit sen takia, koska sä olit mielessä, että vedetään taas semmoset ihme veivit, joo. Sit sä hävit sen pelin siihen. Miettikää nyt semmoista skenaariota enemmän. Pitää vetää aina täysin. Meillä on joku Slaikan taklaus highlight täällä. Tommoset jätkät kyllä näyttääkin ihan pahamaineiselta. Hei, muuten tuleeks nyt nää playoff-parrat näille pelaajille? Ai niin. Mä oon ihan unohtanut, kun ei mulla ole niin väliä semmosilla. Miten tostakin tuli maali? En tiedä, mutta mä vaan koitin vaan veivaa jotain ihan randomia tossa. Ahaa. Aikaa se vaan multa mennyt. Jommat kummalt meni poikki. Kaipa se siltä sitten meni. Onhan tossa nyt aika todennäköisyydet on aika korkealle, että se meni just tuolta venäläispojulta. Ei tästä nyt muuta jäänyt jälkipolville kahdesti kerrottavaa, paitsi että YouTuben ihmeellinen maailma tietysti on tässä olennaisessa roolissa. Mulla on kyllä ihan rajallisesti aikaa tässä, että ajattelin jo alkaa painelee seuraavaa. Tää on kyllä hyvä, kun tää pudotuspelit on nyt vaan kerran kuukaudessa. Täällä on hirveesti porukkaa, niinku varmaan jokaisessa kapissa. Tohvelitaikuri, Kusila, joku Corey Perry, Cap Cannonää. Voi jumalautta, kun Bishop on hullussa vireessä. Joo, jätkä tulee perussuomalaisten All-Star-tiimeillä. Siellä on kaiken näköistä Klingberry ja kaikkee. Hullun nopeet syötöt tosta heti kärkeen. Mä en edes tiedä, mitä toi selostus niinku oikeestaan tos tarkoittaa. Et ehi. Ai että, kun se on toi kyllä osaa noin muutkin näköjään heittäytyy. Tos oli siinä alkuvaiheessakin ihan semmonen yllättävä normi. Ja sieltä se tuli. Mä et nähny sitä maalia, kun mä yritin ottaa vasta syöttöpaikkaa pois. Mutta tää kyllä vetää aika paljon myöskin. Panari, vetää semmosia jaksaa pelutta. Nyt olisi kyllä aika paha, jos tulis 2-0. Jahas, tämäkö on se todellinen taso? Ei kyllä hyvältä näytä. Vitsi, tosta olisi kyllä pitänyt syöttää. Miten tää äijä on niin ovella? Noniin, tulihan se sieltä. Ja tosta YV:ltä nyt kauaa siihen varmaankaan nyt menee, mutta pakko oli tehdä. On tarkka poika, tasa minuutille iskin. Itsi, toi on kyllä ovelaa taktiikka. Kyllä ne vaan menee. Täytyy siltäkin koittaa, jos sais paikkoja siihen, tai siis et näkis ne. Tääkö on nyt sit tätä? Ei, kun Kessel tekee toisen jo. Pyhpahpö, ei vaan saa antaa selle niitä peruspaikkoja.
En mä tiedä, siis nyt noi ei mene niinku, ei voita niinku aloituksia tolleen niinku enää yhtään. No taas kentän vaihto on kolmonen noin väsynyt, ne ei ois päässy sieltä kentältä, ja Suomi on ollut pois, ne ois pitänyt taluttaa sieltä. Niin ne vaan menee. Joku perki tekee mulle yhdellä maali, kun ei sen tarvi liikkuu niin paljon silloin. Lisää one-timerit, siis näis vaan tulee. Mut en mä tasoihin pääse. Se tekee kohtaa suuri, että se on kahden maalin johto. Tätä ihmeellistä toimintaa vaatis, jos niinku aikois niin pitkälle päästä. Heh, maali taas. Näki jo ennalta, perhana. Tommonen katoit. Joo, nyt no, ihan kun mä olisin nähnyt aikaisemminkin tossa pelissä. Ei mä osannut puolustaa sitä. Ja just niin kävi, kun mä aavistelinkin. Vitsi, en mä oon kyllä pelannut mun mielestä niin hyvin kuin mä pystyn, mutta en mä nyt vaan tulee täältä jotain amatöörikapis, jotain liian kovin äijii vastaan. Toi oli nolo menetys. Ei noin saa ikinä käydä. Vitsi, se heitti ton koko läty niinku koko kentän poikki, mut ei mennä. Ehö, kolme maalia joo, tässä niinku 15 minuuttia. Se on joku banaarin aloituksessa. Jeez. Ei mihinkään. 8 minuuttia enää ja 2 maalia pitäisi tehdä. Kyllä nyt toivo on kadonnut lapamadostakin, tullut kyllä peräreän kautta uloskillakin pikkuhiljaa. Tää ei tässä nyt muu auta. Taas aika lisää. Puk sopeilla se äijä pääsi läpi sieltä. Ei oo totta. Se olisi ollut... että kun se... semmoseen asiaan kuin ykkösdivarin tason pelaaminen pitäisi alkaa tottua sitten tästä lähin. Mut kun yksi juttu, mikä tässä just on, mikä just siinä edellisessä pelissä niin näkyy just tässä pelissä, ja hirveet tasoerot niitten mun vastuksien kanssa, niin mihin se johtaa? Varomattomuuteen. Nykyisellä tasolla, kun hyppäs suoraan edellisestä tähän peliin, tää oli paras, mitä sai irti. Katsotaan täältä sitten, kun mennään pois pikkuhiljaa, niin sit on sun, että mahdollisuus, että yritä uudelleen. Mitäs nyt tapahtuu? Ai nyt se sitten alkoi uudestaan. Mulla on kyllä myöhemminkin aikaa pelata, mulla ei just nyt oo, nyt tossa on tunti 14 nauhoituksen pituus, niin... katsotaan mitä tehdään. Mä taidankin... ottaa tässä nyt hetkisen, pistän tän nyt poikki kyllä tästä.